Hi. Sano vaan no problem, hän tulee. Huomenta. Yö sujui jopa ihan hyvin. Ei kuulunut Pilemökistäkään juurikaan meteliä. Tosi siihen auttoi, kun laittoi korvatulpat. Vähän aamupalaa ja sit lähdetään jatkaa kohti Torsholman Lauttarantaa. Oli kyllä ihan voittajavalinta tää leirintäalue. Hyvä päätös eiliselle. Toimi tosi hyvin ja sain noin saunat ja muut. Ja vaikka kyllä mä tuossa matkalla kattelin, että ihan hyvin sieltä olisi varmaan telttapaikkojakin löytynyt. Eilinen matka oli lopulta noin 98 kilsaa. Tosi lähellä satkuu. En sit jaksanut ruveta tässä enää säätämään, ajelemaan pihatietä ees taas, että tulisi se 2 kilsaa täyteen. Oli sen verran kello jo paljon ja halusi päästä vähän asettumaan. Onhan tässä nyt aika kivat maisemat. Nauttii aamupalaa. Kattokaa. Yksi asia, mikä vähän mietityttää kyllä, on toi sunnuntai. Eli huominen. Katon tuossa herätessä säätiedotusta ja on pikkusen täsmentynyt toi huomisen säätiedotus. Se näytti aluksi paljon paremmalta, että tulee jonkin verran jotain tihkusateita ja muita, niin se olisi ihan ok, mutta sää on muuttunut niin, että tämä päivä pitäisikin olla poutasempi aika lailla kokonaan ja huomenna pitäisi sataa koko päivän aamusta alkaen. Aina sinne iltaan majapaikkaan asti tuossa meikäläisen reitillä, niin täytyy katsoa, miten se hoituu ja onnistuu ja pitäisikö miettiä vielä viimeisen yön telttamajoitusta. Katsoa, että jos siihen saisi varattua jonkun pienen mökkeröisen tai muun, missä voisi sitten kuivatella kamoja, mutta sitä ehtii tässä vielä miettiä hyvin koko huomisen päivän ja tänään kun lähdetään ajelemaan. Tässä on semmoinen juttu vaan, että mulla ei oikein mitään niin kunnon sadetakkia mukana. Siis semmoista niin oikea sadetakkia. Mulla on tommosia niin kertakäyttöpontsoi mukana, mitä mä ajattelin, että se verran riittää, jos vähän nyt tihuttaa, niin pärjäilee sen kanssa, mutta tosin niin se taitaa olla, että sitä kastuu joka tapauksessa, että joko sisältäpäin tai ulkoiltapäin. No niin, leiri on purettu ja kaikki pakattu taas pyöräselkää. Täytyy sanoa, että ei tämä pyöräretkeily kyllä kiireisen miehen homma ole. Kyllä tässä aina niin paljon menee aikaa tähän säätöön. Ja myös yksi lisää jännitystä aiheuttava tekijä löytyy tästä. Vähän rupeaa toi sauma tuosta ratkeamaan. Siellä onneksi sisällä on siis kuivapussi. Toi on meikäläisen telttakama tai yöpymispaketti, eli siellä on makupussi ja makualusta ja semmoista, mutta toivottavasti se nyt kestäisi vielä pari päivää. Morjes. Terve. Joo, ihme kaveri, kun se välillä saa tommosia, se ei kummiskaan muuta kuin haluaa olla kaveri vaan. Joo, meillä on kans vahtikoira koton Korki, niin se kans haukkuu kovasti ja innostuu, kun joku tulee. No niin, ja sitten lähdettiin taas liikenteeseen. Meinasin vähän jäädä suustani kiinni tuon Fisketorppetin Heikin kanssa, paikan pitäjän kanssa. Oli aika uskomaton tarinaa, miten hänkin tuli tänne pariksi tunniksi ja jäi 20 vuodeksi vai miten se meni. Tuossa tapasin myös pari moottoripyöräretkellä ollut kaveri ja
Heillä on suurin piirtein sama matka, varmaan nähdään tuossa Torsholman lautalla. Suosittelivat Marjahaminasta Grönaudenin campingiin ja mä vähän mietin, että onkohan se rauhallinen, kun se on ihan tuossa niin kuin keskustan kupeessa, mutta sanoivat, että he on siellä ennenkin käynyt ja on kyllä hyvä paikka pitää majaa, mutta se sunnuntai näyttää niin hurjalta se keli tällä hetkellä, että mä ajattelin, että jos vaan jaksan, niin ajaa lähemmäs sinne Eekkeröitä yöksi. Mut katsotaan mitä päivä tuo tullessaan. Täällä on kyllä mukava rauhalliset tiet. Ei oo juurikaan autoja näkynyt käytännössä ollenkaan. Eilen näkyy vähän sen lautan jälkeen, mutta tietysti kun itse tulee lautasta tulos autojen jälkeen ja autot pyyhältää edestä pois, niin kyllä ihan rauhassa ajella. Erittäin jees. Näyttääköhän nämä tiet kamerassa miltä? Nää on siis uskomattoman hieno tää pätkä. Tuolta Ovalta kohti Torsholmaa. Erittäin lämmin suositus tulla tänne pyöräilemään. Jospa sitä odottaisi yhden suklaapatukan tempasis. Pahimpaan nälkää. Tässä ollaan vähän tujummat noi aamupalat. Toi 1 annos pikapuuroja, pähkinät ja hedelmät ja 1 proteiinipatukka on aika nopeasti kulutettu. No niin, tästä ollaan lautassa. Kahvit saatiin siitä ja koneesta. Näköjään myös olisi hedelmiä tuolla, mitä lauttayhtiö tarjoilee. Onkin aika pitkä matka, 2 tuntia 45 minuuttia on tää lauttamatka. Lappoon, Kumlingen ja Eklinnen kautta Hummelviikkiin. Eli 3 stoppia on tuossa välissä. Löytyy sähköä, saa vähän ladattua noita laitteita, mikä on ihan hyvä juttu. En ehtinyt sitä oikein tehdä tuolla aamusta, kun heräsin vähän myöhään, kun oli niin mukava pötkötellä siinä teltassa. Ja sitten taas piti aika nopeasti lähteä. Ajattelin, että olisi ehtinyt siinä pidempään höpötellä sen paikan omistajan kanssa ja latailla saman laitteet, mutta no, näin tällä kertaa. Sitten kun päästään Hummelviikkiin, niin lähdetään ajelemaan kohti Marjahaminaa. Ainakin näin ajattelin aluksi ja sitten sieltä lähemmäs Eekkeröitä jonnekin ehkä camping-alueelle. Katsotaan, sitä en ole ihan vielä päättänyt, mutta eiköhän me joku paikka löydetä. Nyt otetaan vähän taukoa ja nautiskellaan merimaisemista. Saavuttiin juuri Hummelviikkiin ja matka jatkuu eteenpäin.
Seuraava etappi todennäköisesti toi Kastelholman linna. Ja siinä mietitään sitten, että mihin jatketaan seuraavaksi. Et mennäänkö Maarianhaminaan vai ohitetaanko Maarianhamina kokonaan. Kyllä mä ehkä siellä Maarianhaminassa haluaisin piipahtaa. Ei muuta kuin pyörä selkään. Se olikin päivän ainoa ja viimeinen. Itse asiassa ei ole välttämättä ainoa lauttareissu. Tuossa saattaa olla itse asiassa yksi lossi välissä vielä. Joka tapauksessa ainoa semmonen, että mikä on aikataulutettu, joten nyt mennään päivä sinänsä periaatteessa ilman aikatauluja. Vielä en ole myöskään päättänyt, että mikä yöpaikka on että siihen on nyt parikin vaihtoehtoa. Täytyy katsoa vähän fiiliksen mukaan, kun päivä etenee. Mut nyt olisi tosi kiva löytää joku ruokapaikka, että se on melkein heti kun semmonen löytyy, niin pysähdytään syömään tai sit pitää ruveta lämmittelemään noita pussiruokia, on nimittäin sen verran nälkä. Reitti näyttää suoraan, mutta tonne oikealle on Kittis Cafe. Tossa on tommonen tandempyörän merkki ja postitiekin menee täältä. Niin mä nyt luulen, että täältä pääsee myös koukkaamaan. Katsotaan mitä täältä löytyy. Kauppa ja joku pian kahvia. Vargata. Sehän näytti aika kivalta ja mä kyllä vähän ajattelin, että mä pysähtyisin heti kun löytyy joku safkapaikka, mutta ehkä me nyt ajetaan kuitenkin vähän pidemmälle, kun me ollaan vasta päästy liikkeelle. On kyllä kauhea nälkä. Musta tuntuu, että mun on kyllä pakko käydä syömässä. En mä aamupalan jälkeen ole syönyt ei oikein mitään muuta kuin pähkinöjä tai karkkia ja kahvia. Kello on kuitenkin jo yli 3. Thank you. Tää nälkä sekoittaa varmaan pään, kun kauhea nälkä päällä ja meinaa ajaa ruokapaikan ohi. Ihan vaan sen takia, että se nyt tuli aika äkkiä. Siellä ei ollut tarjolla ahvenanmaalaista pannukakkua, mutta ihan hyvää tairuokaa kuitenkin. Siitä semmonen taikarri naamaa ja matka jatkuu. Taas on vähän parempi olo, kun sai sapuska. Tuliks tuo autokamera? Oli aikamoinen. Moi moi! No niin, nyt mä sain ehkä sen kameraan. Se meni tästä vähän ees taas. Näköjään tulee vielä yksi lossi. Sieltähän se jo saapunkin tänne päin. Ei. Mä tuossa vähän laskeskelin nyt samalla ajon kestoja. Jos mä ajetaan Maarianhaminaa, niin me ollaan siellä joskus 6 jälkeen, ehkä 6:30. Ja sieltä jos mä ajan vielä sinne ainakin Eekkeröön lähelle teltan kanssa, niin se menis kyllä aika myöhään.
Mut sit taas toisaalta mä voin nukkua pitkään. Mikäs tää on? Nyt on kyllä pakko mennä kattoo. On semmoset muurit tossa, onko tässä joku opastaulu? Påmarsundin vaellusreitit. Tässä on ollut Påmarsundin linnoitus. Venäläisiä sotilasrakennuksia sekä asutusta. Nyt on jäljellä enää rauniot ja talonperustuksia. Tässä menisi joku oikein mielenkiintoinen vaellusreitti tuolla, mutta meidän pyörämatka jatkuu. Vaikuttaa kuitenkin mielenkiintoiselta. I just had to come because I saw the flag. So Yes, it's a From there. museum, but it's closed. no, I mean I saw the flag on the bike from the road, so I had to come to see which flag it was. But And which flag it was? it's Romanian, right? Yes. Where are you from? I'm from Finland, actually from the mainland. From the mainland Finland. Yeah. You are here at home. Yeah. So Yes. I'm traveling to Sweden and then somewhere there back home. So back home. And where are you from Finland? From Salo. It's between Turku and Helsinki. Okay. Turku I know, Helsinki I know. Okay, between those two. Yeah. Have you liked so far? Yes, it's beautiful. For us, it's different. We never seen something like that. We've been in Western Europe, in France, in Germany, something Yeah. like that. But no, this is more interesting, more beautiful, more nice. So my new Romanian friends. Hey. Hi. Siinä olikin hauska kohtaaminen. Näin tästä tieltä, että tuossa vierailukeskuksen edessä oli pari retkipyörää parkissa ja jonkun maan lippu siinä toisessa pyörässä kiinni, niin oli pakko mennä katsoa, mikä lippu se oli. Ja sehän oli Romanian lippu. Ja tapasin sitten siinä Bogdanin ja Victoria, jotka oli tullut tänne vähän retkeilemään fillarin kanssa ja olivat saaria käyneet tutkimassa. Ja nyt menossa tuonne Maarianhaminan lähistölle. Sovittiin myös, että joskus, jos ja kun menen käymään Romaniassa, niin voitaisiin myös treffata siellä. Tämmöiset kohtaamiset on kyllä ihan parhautta näissä reissuissa. Nyt kyllä meni tuohon juttutuollakin jo sen verran aikaa, että nyt on kyllä pakko skipata Maarianhamina ja ajella sinne jonnekin Eekkeröön suunnilleen yöksi. Koitan tosi jossain kohtaa, kun pitää vähän taukoa, niin katsoa jonkun camping-alueen. Mä luulen, että se on ehkä ihan hyvä vaihtoehto. No niin, nyt tuli sitä graveliä. Täällä on Marinan ja Melinan Bistro-cafe auki. Nyt ollaan täällä Kastelholman linnalla. Nyt missä se baari on? Tuolla. No niin, nyt on taas aika hienon näköistä paikkaa. Okay, English or Swedish? My Swedish is a bit rusty. You can try. I could, but it will change to German. Probably. Because I mixed those two. Can I leave the bike somewhere? Other side of the glass house there. Oh, okay. Good. No niin, nyt on pannukakku tilattu ja näköjään valmis. Tilasin pannukakkuu siitä tiskiltä, mut tuli tommosia ihan, mitä sanoisin, niin kuin letuiksi. Mutta ei tullut vielä ahvenanmaalaista pannukakkuu. Kyllä siinä tiskissä oli palanen sitäkin, mutta se oli semmonen niin kuin valmis kakku, niin en ottanutkaan sitä, vaan
tilasin nuo, mutta oli sekin hyvää. Käydään sinne kurkkaan vielä sitä Kastelholman linnaa. Moi moi, moi. Mä oon kyllä käynyt täällä aikaisemminkin. Käydään niin sanotusti kurkkaamassa, että voidaan sanoa, että ollaan täälläkin käyty. Kello rupeaa olemaan niin paljon, että meidän on kyllä pakko jatkaa eteenpäin. Tää on tosiaan hieno miljöö. Näissä muistaakseni asuu palvelusväkeä ja linnan palvelusväkeä ja oli sitten myös aittaa sun muuta rakennuksia. No, tässäkin olisi ollut joku kivan näköinen mesta. Siinähän tuo nyt on. Siinähän se Kastelholman linna on. Mut kuten sanottu, niin pyörämatkailijan pitää edetä. Ainakin tämän pyörämatkailijan. Siinä oli varmaan toistaiseksi reissun kovin ylämäki, ainakin melkein. Ei ole nimittäin kovin pitkä, mutta siinä oli hyvät kannustukset joka tapauksessa. Heija, jaksaa. No niin, se loppukin tosiaan toi pyörätie tuohon Kastelholmaan. Ja nyt mennään tämmöisen isomman tien vartta, missä on 90 nopeusrajoitus. En ole ihan varma, että kuuluisiko se reitti mennä tästä, mutta eipä tuolla mitään muutakaan opasteet ollut. Joten oletan, että tästä kuuluu ajaa. On tässä kuitenkin vähän tätä piennartakin. Mutta ei ole ehkä tää tie siitä reitin mukavimmasta päästä. Siellä olisikin tuolla huipulla komea näkötorni. Varmaan hienot näkymät. Joku kahvila. Vitsiläinen tekisi kyllä mielekään käydä käymässä, mutta toisaalta sitten taas pitäisi kyllä päästä jatkaa eteenpäin, ettei jatkuvasti pysähtele. Uffe på berget. Se näytti jotenkin hiljaiselta. Sieltä tuli just joku ulos, ketä pisti vähän niin kuin ovea lukkoon. Taisi mennä kiinni toi kaffela ja se näytti vähän siltä, että sinne ei pääse kuin sen kahvilan kautta, mutta no, jätetään jotain ensi kertaa. Maarianhaminaan tästä olisi tosiaan joku vähän alta 20 kilsaa ehkä noin. Mikä tarkoittaa, että me oltaisiin siellä ehkä vasta joskus 8 aikaa illalla. Tarkoitus olisi tänään kyllä päästä lähemmäs Eekkeröitä ihan vaan siltä varalta, että huomenna on sadepäivä. Niin sit jää vähemmän ajettavaa tonne sateeseen, ainakin tänne Maarianhaminan puolelle. Ja kun ollaan lähempänä sitä Lauttasatamaa, niin yllätysten todennäköisyys on sit huomenna vähän pienempi, mikä viivästyttäisi meidän ehtimistä siihen lauttaa. Koska jos me Maarianhaminan liepeille jäädään yöksi, niin sieltä olisi kuitenkin se joku 40 kilsaa ajettavaa huomenna. Käyn nopeasti tuossa supermarketissa. No niin, pieni välisekoilu kaupassa. Vähän evästä mukaan. Sitten jatketaan matkaa. Elikkä nyt ollaan päätetty loppuviimein, mihin mennään yöksi. Se on tietysti ihan hyvä, koska kello on jo yli 7. Toki se päätös tehtiin vähän aikaa takaperin tuolla siellä kahviossa. Elikkä soittelin siitä sinne Degesandiin, oliko se Degesand, joku semmonen. Soittelin sinne ja kyseli, että olisiko telttapaikkaa ja olisiko sinne mahdollista tulla vähän myöhempään, niin ei oo. Se on vain 8 asti auki ja that's it. Sanoi sieltä kuitenkin, että koita tuohon toiseen mestaan, kun on tässä lähellä. Söderhagen nimeltään. Soitteli sinne ja sama kysymys. Siellä mies puhelimessa sanoi, että hei, onnistuu. Tänne vaan ja pistä teltta sinne, niin homma hoituu. Mahtavaa. Sitten kyselin, että no, olisiko mitään suihkuhommia. Kuulemma 1 euron kolikolla toimii suihku. Ai perhana ei oo kolikoi yhtään. Joo, niin kaveri sanoo tosiaan, että tänne näin, niin hänellä on euro ja useampikin, niin kyllä se järjestyy, kaikki järjestyy. Mahtavaa. Elikkä ennen kuin olisi käynyt siellä, niin ainakin palveluasenteesta suositukset Söderhagen Camping. Nyt ollaan ilmeisesti semmoisessa paikkaa kuin Goodby. Ja kattelin just, että tästä on vielä majapaikkaa semmonen karva alta 40 kilsaa. Että kyllä tässä saa jonkin verran vielä tykitellä menemään. Miettisin, että miten voi olla, että ollaan jotenkin niin hitaasti edetty, mutta toisaalta siitä Hummelviikistä, niin mistä varsinainen päivän isompi pyöräily alkoi, niin siinä me oltiin kuitenkin vasta noin 3 maissa. Ja sitten tässä on nyt pysähdelty vähän ja oli se juttu tuolla niiden romanialaisten kanssa ja
ja näin, niin onhan tässä ollut tämmöistä pientä stoppiakin välillä, mikä on ihan hyvä. Ei mitään muuta kuin jatketaan matkaa kohti Söderhagenia. No niin hei, nyt on tuo reissu eka todellinen gravelpätkä. Niin kuin siis oikein, hiekkatie. Ja yhtä nopeasti kun se alkoi, niin näköjään se päättyy. Huikee gravelpätkä. Hammarland. Se on jännä, miten innoissaan voi olla siitä, että pitää kääntyä, kun on ajanut semmoset joku 20 kilsaa täysin suoraa tietä ja tulee käännös. Oli käännös reitissä. Käännyin oikealle. Kyllä se vaan aina nämä meikäläisen reissut menee sellainen, että ollaan aika myöhään vasta majapaikassa, mutta semmoista se kai on, semmoista se kai on. Nämä ahvenanmaalaiset, nämä bussikopit, en tiedä näkyisikö tossa sisään, mutta nekin on semmosia, että niissä voisi periaatteessa ihan hyvin viettää yhden yön. Mahtuisi pötköttää ja olisi tilaa, olisi kamat kuivaa ja itekin pysyisi kuivan. Mahtaakohan niissä jengi ottaa unta. Voisin kuvitella, että niissä ei varmaan saa nukkua, mutta hyvin siellä pystyisi nukkumaan. Saavutaan Hammarlandista Ekeröön. Söderhagen 1 kilometri meidän camping-alueelle. Gesthem ja campingi. Vähän eteenpäin. Oho, näkyy mitä. On tossa, eli vähän eteenpäin. Lampaiden jälkeen vasemmaan. Teltta. No niin, sitä alkaa taas olla yksiö mukavasti sisustettu. Welcome to my crib. Siellä meni sitten taas ensyä. Maisemat on kutakuinkin tämmöiset. Tuolla on myös muutama teltta. Näyttää olevan Ruotsin lippu siellä teltan yläpuolella. Ei ole ketään vielä näkynyt tästä näin kun nyt tulin. Tuolta jostain ylhäältä kuuluu jotain ääniä, onko siellä joku grillipaikka. Se sanoi se äijä puhelimessa, että se tulisi tähän käymään. Että täällä on jotkut kamerat, että se näkee kyllä kun mä tuun, niin tulee näyttää jonkun suihkumestan ja muun. Sauna ainakin on tossa, mutta se tuskin on lämmin. Jaha, valmistellaan vielä loputkin ja sit varmaan vähän iltapalaa. Ja herkullinen pasta bolognese on valmis. Ei muuta kuin syömään. Ai että. Maistuu muuten ihan oikeesti aika hyvältä päivän jälkeen. Rupeaa vähän olla jo vilponen. Mutta lämmin ruoka tässä. Ennen kuin menee nukkumaan. Meitsi on nyt kävelemässä tonne jonnekin huoltorakennukseen. Mä soitin tää campingpaikan pitäjälle, että viittiinkö se tulla heittää mulle euron kolikon ja näyttää, että missä on suihku, että pääsee sinne suihkuun. Ja sanoi vaan, no problem, että hän tulee. Sanoi kyllä, että koska vaan voi soittaa, niin mä nyt sit soitin. Viimeisempää palvelua kyllä. Hi! Hi! I thought it's up there. Yeah. Hey, Sven. Hi! Timo, nice to Welcome. meet you. No problem. No problem. It's like a low season now. Yeah. Midsummer it's going to be. Yeah, next week. Yeah, and we will be in the house, but now. Okay. No problem. I saw your tent and everything is good. No ei onnistunut maksu siinä, mutta omistaja silti euron meikäläiselle, niin saa lämpimä suihku. Siellä saa ilmeisesti 10 minuuttia lämmintä vettä. Se on enemmän kuin riittävästi.
Täällä ei ihan hirveästi tilaa ole. Varsinkaan säätää näiden kamojen kanssa nyt kuulko sataa. Koko yön pitäisi sataa. Katsotaan mitä touhutaan tämän teltan kanssa. Tai itsellekin vähän uusi tilanne. Toi sade. Se tulikin toi Sven odotti autossa sen aikaa kun mä tulin ulos tuolta suihkusta. Sanoi, että nyt hän sai maksulaitteet toimimaan ja otti maksuja ja kiitti. Ja täytyy vielä kyllä kerran sanoa, että olipa hyvä palvelu. Erinomainen. Päivä 2 on saatu päätökseen ja noin 88 pyöräytyy-kilometriä. Ja lisäksi yksi pidempi lauttamatka ja sitten yksi lossimatka. Jatketaan huomenna sitten 3. päivän parissa. Hyvää yötä. En tiedä onko tämä vähän huijausta, mutta... Do you have good burgers? Yeah. Okay, that's what I need right now.